Afrikassa on tosi paljon lehmiä tiellä. Johtuu siitä, että valtion pitää ylläpitää näitä aitoja, mitä menee moottoriteiden vasemmalle ja oikealla puolella. Mutta monet ihmiset varastaa niitä aitoja, sitä rautalankaa, mitä siinä on. Ja sitten valtio menee sikaa pitkään löytää ne puuttuvat reijät sieltä aidoista. Ja sitten lehmät pääsee karkuun ja vaeltelee täällä pitkin autoteitä ja saattaa jäädä autoja alle. Ja paikallisethan ei lähde korjaamaan omaan aitaansa, koska kun valtio tekee sen ilmaisiksi. Joten sen takia siitä vähän menee jonkun aikaa. Ja vaikka joku paikallinen tietää, että sillä on reikä aidassa, niin silti ne lehmät pääsee siitä ja se ei sille tee mitään. Ja sitten siinä oli jotain semmoista, että valtio on laittanut jotain merkintöjä niihin aitoihin ja rautalankoihin, että jos ne löytää joltain paikalliselta valtion työmateriaaleja, niin sitten rapsahtaa tosi iso sakko. Tällaista täällä Etelä-Afrikassa. Lehmiä tiellä. Onko se niinku liikennesumppu? Suomalaisella ajokortilla siis saa ajaa täällä. Niin. Sitä me pelättiin etukäteen, kun meillä ei ole kummalkaan kansainvälistä ajokorttia, että saako ajaa vai eikö saa ajaa. Mutta kyllä tää saa. Niin. Jotkut autovuokraamot vaatii kansainvälisen kortin ja jotkut sitten vaatii käännöksen siitä suomalaisesta kortista. Mutta me pärjättiin meidän suomalaisella kortilla. Et ihan hyvä. Joo. Ainakin toistaiseksi ennen kuin poliisit pysäyttää. No, mutta sitten niille vaan sanoo, this is international driver's license. Ihan niin kuin sanoit Australiassakin. Joo. Yeah. Workaholic. No nyt on puhdas tuulilasi. On. Vitsi. No, mäpä sanon. Oi, täällä on kaikki ikkunat kiinni. Mun pitää ajaa johonkin syrjään. Mihin ollaan tultu? Pysähdyttiin, kun nähtiin kylttiä, että täällä on lauantai-markkinat, niin aika kivan näköiset meininkit. Joo. Mennään hakee vähän lounasta. Yes. Eli Plettenberg Baystä lähettiin. Joo. Kohti Knysnaa ja tällainen tuli vastaan. Mitäs sun tekee mieli syyä? En mä oikein tiedä. Mulla ei hirveen nälkä, mutta tää näyttää niin hyvältä, että mä haluaisin kyllä ehkä maistaa jotain. Suomalaisen lempiherkku, makkara. Oli se sitten leikkele tai pitkä nakki, niin nyt tultiin oikeeseen mestaan täällä Farmers Marketissa. Titta ottaa bratwurstin, mä otan bockwurstin, niin sit jaetaan molemmat, ettei tuu annoskateus. Okay, lovely. Yeah. Welcome to South Africa. Yeah. Do you like mustard? Oh, yes please. Mm. Saatiin nää puoliksi ja puoliksi, mutta molemmille sit. Joo, tasaisesti ei tarvi ahmia yhtä hodaria molemmilta puolilta ja katsoa kuka saa eniten. Se on half and half. Currywurst ja bockwurst. Kumpi oli muuten kumpi? Tää on se currywurst, se on vaalea. Ja toi se bockwurst, se on savusta. Okei. Tämä selvä. Knysnaa. Ja tää on meidän motellihuone, missä me ollaan. Tää on tämmönen majatalomotellityyppinen ratkaisu. Maksaa 28€ yö ja meillä on tämmönen oma pieni keittiö täällä. Kamiina. Takka, mitä ei kyllä olla käytetty. Mutta tää on semmonen tosi kiva, kun tässä voi tehdä omat aamupalat ja omat ruuat. Säästää vähän siinä ja on kiva kokata itse. Ja täällä on aivan ihana piha. Täällä on uima-allas. Ja tää on tämmönen rauhallinen. Rauhallinen majapaikka. Mennäänkö kokeilemaan vettä uimaan taas? No mennään.
mun sukelluksesta, niin tilaa meidän kanava. Jos tykkäsit mun sukelluksesta, paina tykkää ja tilaa meidän kanavan. Oletko vielä väsynyt? En. Meillä on ollut tässä lepopäivää, koska eilen me oltiin ihan poikki. Ja tuntui, että alkaa semmoinen matkaväsymys tulemaan. Mutta onneks me ollaan opittu se, että jos alkaa yhtään väsymys tuntumaan, niin sitten pidetään lepopäivä. Tai levätään niin monta päivää kuin tarvii. Ja ei tehdä mitään ja syödään hyvää ruokaa. Ja nyt alkaa olla jo vähän pirteempi olo ja tuntuu, että tänään voidaan lähteä vähän kattelemaan taas uusia paikkoja. Sitten lähdetään! Pyykit pitää viedä. Me pitää etsiä jostain paikka, mistä me saadaan aina ne pyykit pestiä. Matkalla pyykkääminen on kyllä kaikista ärsyttävintä, kun ikinä ei tiedä, mistä löytyy pyykkikone. Ei siinä mitään, jos me asennouduttaisiin siihen aina, kun yksi paita tulee liikaseksi. Niin päivän päätteeksi peset sen ja sit sä jätät sen kuivumaan. Mut kun me ollaan silleen, välillä on pesukone, välillä ei, niin sit se on silleen, no se on varmaan seuraavassa paikassa. Sit vaan kertyy ja kertyy sit silleen, että ei tää ollut pesukone, tai eikä seuraavassa paikassa. Sit silleen, ja sit on hirveä pyykkikasvu. Ja sit kun ei oo enää puhtaita boksereita, niin sit on viimeinen päivä pestänyt. Niin sit on pakko löytää joku. No, viimeinen päivä, nyt on löydettävä joku. Ja sit on taas, yes, puhdasta vaatetta. Eli pesukoneen etsintää ja sitten rantsuu. Jep. Sitten mennään. Jes, pyykkiasiat hoidettu. Ja päästiin beachille, Brenton Beach. Käytiin viemässä pyykit semmoiseen pyykkiautomaattipesupalveluun. Se on huomenna aamulla valmista. Maksaa 7 € kassillinen pyykki. Pesu, kuivaus, viikkaus. Jes. Tänään me lähdetään rannalle. Joo, tää on niinku iso Stretcher Beach, Brenton Beach. Eli tää on 5 kilsaa niinku yhteen suuntaan ja sit 5 kilsaa takaisin. Ihan sikka kaunis ranta. Jos jaksetaan, niin kävellään sit semmonen 10 kilsan lenkki. Joo, täällä ei tunnu tuulevankaan hirveesti. Jos ei jakseta, niin heittäydytään tonne vaan. Joo. Pyykit saatu. Nyt on pyykit. Meikin tuli väärä githa. Meinas tulla pyykit lakanat. Aha. Joku 5 lakanaa. Onpa pieni nippu. Sitten mä katsoin hetkinen, ei tää oo ditta. Ditta D:llä. Ditta. Yes. Alright. Nyt on niinku kaikki. Nyt lähdetään painelee kohti villiä luontoa. Wilderness. Mikäs se on? Waterfall. No, minnes me lähtään? Me lähdetään puolikaskaulus kuningaskalastajan reitille. Half-colored Kingfisher Trail. Täällä Wildernessissä. Puutarha raitin villi osuus. Villi luonto osuus. Nyt ei ymmärrä kyllä mitään noista sun höpötyksistä. Antakaa, kun mä kerron. Elikkä me ollaan nyt Wildernessissä koiran sun takan. Älä pelästy. Hello dog. Hello. Ja lähtee tekemään siis tämmönen vesiputousvaellus. Eli luvassa on 3 kilsaa ja 4 tuntia kunnon vaellusta. Joo. Mistä tää tuli? Mä en tiedä, se on niinku joku vartiokoira. Sillä on tämmönen liina, että se on joku vartiokoira. Sepö. Thank you.
Eli siis toi ponttooni pitää saada jotenkin veettyä tänne. Ja sit sillä mennään yli. Vähän siisti. Vähän erilainen silta. Mut tästähän se varmaan vedellään vaan. Joo. Tuut sä vetelee? No joo, vedellään. Tästä. Tuleeko se sieltä? Joo. Joo, sieltä vaan. Sit vaan kyytiin. Sinne eteenpäin. Pidä sit painaa. Mulla on liian painavi. Ui. Jee! Vähän tää hauskaa. Jee! Jee! Sit mennään! Aurinkolaskua! Kivan näköistä. Joo, kiva. Tää on vähän kuin Aurajokea ylitettäisiin. Aurajoki? Turus! Turus? Vaattis Turku. Nyt me saavutaan. Ajoit Karille, Tomas. Me pitää hypätä nyt pois. Okei. Yes. Rauhallinen paikka. Niin on. Mukava tehdä tämmönen helppo vaellus. Täällä on tosi hyvät polut ja rakennetut pitkospuut. Ja... joo. Tää oli kallein. 120 per lärvi. Eli tää oli huomattavasti kalliimpi kuin mikään muulla. Eli... johtuuko se tästä, kun täällä on näin hyvät polut? Eli jotain vähän alle 10 euroa. Se on itse asiassa aika paljon niin kuin niin, pelkästään tämmöisestä metsäpolusta. Joo, nyt kun mä rupesin miettimään, että eihän Suomessa mikään metsäpolku maksa 10 euroa. Mm. Jos 10 euroa maksaisi taviksille mennä Suomen linnaan, niin kyllä siihen putoisi kävijämäärät. Mm-hmm. Joo, 10 kuulostaa, 120 kuulostaa pahalta, kun ei tiedä mitä se tarkalleen on se paikallinen raha, mutta 10 on jo, oho. Mm-hmm.
tää on meidän uusi Airbnb-talo. Paikan toiset asukkaat vasta, toiset vieraat. Ihan kyllä niinku mahtava. Mahtava tuuli kävi täällä. Joo, mieletön mesta. Isäntä laittoi meille teetä Roimosta. Ja sehän nautitaan kyllä täällä Terdes. Kattokaa mitkä näkymät. Unbelievable. Me ollaan tän Airbnb-talon tokat vieraat. Kyllä hienot tuolit. Joo, tittu, tässä on kyllä niinku aika jees näkymät. Aika ihana aloitus. Joo, nautitaan tämmöset ihanat roibosteet. Sweet deal. Me just äsken saavuttiin. Ja tässä on meidän sisäänkäynti. Tämä on meidän aamiaistila, minne me saadaan huomenna aamulla jotain herkullista aamupalaa. Ja täällä on meidän huone. Tämä on tämmönen... Niin on. Mikä on? Tällainen. Aivan mahtava. Joo. Niin kuin pienet jutut, mitkä saa hyvälle tuulelle. Täällä on niin kuin kaksi herkullista suklaata. Niin kuin ihan kuin oltaisiin hotelliin tultu. Niin. Ja siis tiedätkö mitä, Titta? No. Näitä ei käytetä, näitä saippuoita tai mitään. Nämä pistetään meidän taskuun. Minigrippiä me käytetään näitä sitten tässä matkan aikana. Ei täällä. Miksei me niitä voitaisiin käyttää täällä? Otetaanko te iltateen kanssa nämä konveidit? Joo. Joo. Mut siis ihana matto. Ihana toi lehmän talja tossa. Tää on tosi semmoinen. Tääkin on ihana. Siellä on lehmän talja lattialla. Joo. Ja vessa. Kylmää vettä saapuessa. Mikä sain ne kylppäri? En mä itekään huomannut meidän kylppäri. Kato, ihana tuoksu. Lähtee meidän juna. Juna lähtee Trans-Siberiaan. Päästiin ykköshyttiin ja aika halva. Oliko tää taas stadin halvi? Ykkösluokka, joo. Eka vaunu, eka hytti. 23 euroa taisi olla. Jos tykkäsitte, voitte tilata meidän YouTube-kanavan, niin saatte ilmoituksen heti kun tulee uutta videoa. Ja laittakaa peukku meille. Me saa aina uutta intoa tehdä lisää videoita, kun me nähdään, että olette katsellut näitä ja tykännyt. Se on aina tosi kiva.